sillä pääsee vain kapakkaan. Ja kun siellä sitten turpansa saa, mennään ambulanssilla terveyskeskukseen. Ai, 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 särky pahenee vain. Ja jos sä yrität soittaa apua, niin odottaessasi kullassa uusinta musiikkia. Aja heti taksilla levykauppaan ja dikkaa itsesi terveeksi. Ambulanssilla viedään vain sairaita. Ei tarvitse enää selittää, jos kuntoilet alkaa hommat pelittää. Leikataan, leikataan jonojen. Pelastetaan kuitenkin henki poloisen. Ja ollaan sitten niin kiitollisia. Mutta ajattelepa omalle kohdalle, jos musta auto kurvaa teidän pihalle. Silloin joku ei ole yhteyttä saanut. Maton alle lienee maatunut. Kun kukaan ei tullut kylään. Kun kukaan ei tullut kylään. Silloin joku ei ole yhteyttä saanut.